Tämä ei voi hyvin. Vesana laittoi on musta. Siellä on uusi keppi nyt paikallaan, mutta jätettiin nyt vakaaja pois, kun se rajoittaa sen, että sitä vetaria voi vaihtaa vitosella millään. Muuten se tulee sieltä pois, niin kokeillaan pesämällä ilman tuota. Mä tiedän, että siitä ei tuu mitään, mutta selviää varmaan sitten. Vähän teippiäkin lyöty jo paikalleen. Tulee ihan jees, mutta joo. On täällä vähän varavetarita mukaan. No joo, tukka hyvin. Ollaan menossa tuohon pesämäelle testeille nyt. Keli on vähän tommonen puolihyvä. Ja mä koitin tossa ottaa sitten varavetari mukaan ja no, mulla on tossa navassa kiinni. Niin on muuten kiinni. 20 tonnin prässi, niin mä en tiedä mistä se oikein petti. Näköjään meni tuo yksi pulttikierroksi ehkä. No kuitenkin. Niin hysähti tuo koko paska alas tuolta. Vähän hässäkkä, meni siis säikähtää vähän. Vitullinen pamaus vaan kävi. Kävikö se tuosta lähti, mutta on hommaa, saatana. Nuo osaa olla kiinni, nuo nelikutosen vetarit, vaikka niitä kukaan uskokkaan, mutta no mennään sitten kahdella oikean puolen kepillä tänne. Niin ja lisäyksenä tossa tosiaan niin ajetaan nyt ilman vakaajaa tänään, kokeillaan, koska tuolla ei ole mahdollista ottaa vetaria vitosen tai niinku 5 minuutissa kyllä pois, jos se on eessä. Se on putki pitää ottaa joka tapauksessa pois ja kaikki, niin pitää vähän koittaa, että pystyykö tällä ajaa ylipäänsä ilman vakaajaa. Mä en yleensä aja ilman vakaajaa, mutta nyt on vähän pakko kokeilla. Katsotaan miten käy.
Meillä ilmaa on. Stumbled out the station with holes in my shoes. Neon smiles, the kind I don't trust. But I bet my last five are off to chasing the dust. Standing on the neon dreams of midnight fights. The walls are sweating and the bass hits like doom. Cheap cologne stinking up this overcrowded room. You're throwing shapes like an abstract Picasso, while I'm a sprinting freight train with nowhere to go. Spin me round the room tonight. En voi hyvin. Pirteää huomenta kaikille, saatana. Joo, ei se ihan ongelmitta mennyt tämä homma nyt kuitenkaan, että nyt kun päästiin oikeasti vähän laulattaa, niin rupesi juttuja ilmenee. Eli tää vesikiertohomma on nyt jollain tasolla päin persettä. Meillähän on siis vakiopumppu. On niillä ajettu ennenkin, mutta ongelmaksi ilmeisesti muodostui semmonen, että kun meillä tosiaan meillä on sisäkenno käytössä, joka meinaa siis sitä, että eli meillä tulee alavesiletkusta ylösheitto tonne vesipumpun taakse ja sitten sinne tulee myös ahtimen itse toi kujalle aamulla. Ahtimen vesikierto kiertää myös sinne takaisin ja sisäkennolta tulee, eli kannen takaa menee sisäkennolla ja sisäkennolta sitten sinne vesipumpun taakse. Niin se rupesi käytännössä kierrättää kuumaa vettä vaan sieltä ja sitten kun se kuuma vesi menee sinne alavesiletkuun päin jostain syystä, niin se ei silloin tehnyt, kun tää oli alamäessä periaatteessa tää putki täällä. Eli kun auton alla, ennen kuin mä nostin ne, niin se meni vähän niin kuin alamäkeen toi putki.
niin silloin lämmin haluaa nousta ylöspäin, eli silloin se nosti sinne alavesiletkulle kyllä aivan hienosti veden, mutta nyt kun mä nostin ne ylös tuolla alla, niin tilanne on muuttunut sen koomin sitten vielä, että se teki niin, jotta se halusi lähteä niin periaatteessa tonne päin se vesi. Ja silloin se kavitoi tuo vakiopumppu. Se sai kiertämään kyllä sen veden, kun temppuiltiin aikamme, ja silloin pysyi lämmöt ihan mintissä. Mutta meillä oli täällä Flektin kanssa semmoinen ongelma, että PWM-moduuli hajos, vai PMV, kumpi se on, PWM, niin se moduuli hajos, eli se lakkas kierrättämästä kunnolla sitä Flektiä, ja sitähän nyt ei tiennyt mistään, mutta huomasin vaan parkissa, että se ei oikein pyöri. Niin se teki vielä oman juttuunsa, ja tosiaan sitten meillä yksi klemmari oli jäänyt löysään, niin se rupesi vuotamaan sitten, kun se vesi rupesi kiertää, se teki vielä ilmalukon sinne. Se voi olla, että se ilmalukko on edelleen siellä kennossa, ja se on nyt tässä sitten se ongelma, että se tekee kaikenlaisia juttuja täällä. Niin se ei oikein toiminut, mutta sen aikaa kun se toimi, niin pysyi lämmöt tosi hyvin kurissa. Eli periaatteessa tämä systeemi toimii, mutta se tarvii tonne niin sanotun siirtopumpun tänne nyt sitten tähän alavesiletkuun väliin. Niin sitten se homma saattaa siitä toeta, tai pitäisikin toeta. Se ei tee painetta, mutta se ei kierrä kunnolla se vesi, niin se muuttuu vähän ongelmalliseksi sitten tässä päivän mittaan. Eli nyt olisi niinku tarkoitus löytää jostakin tai ostaa, onneksi on rahaa niin saatanasti nyt vielä tässä ostella kaikkia 300 euron pumppuja tähän, mutta se on nyt pakko rako varmaan laittaa sen lisäksi, että se vesi kiertää oikeasti oikeaan suuntaan oikealla lailla. Jotenkin itsellä se oli järjen vastasta, että se voi tehdä noin, että se ei jaksa hörppiä tuolta perältä asti, ei jaksa hörppiä vettä tänne eteen. Kun sillä ei pitäisi olla periaatteessa merkitystä, mutta kun meillä on tuo sisäkenno, niin se sotkee sitä kiertoa sen verran, että jos tuolta perältä ei tule tarpeeksi tavaraa tänne, niin tuo vakiopumppu, niin se ei jaksa imeä, ja silloin se lähtee kiertämään niin kuin periaatteessa väärään suuntaan vähän niin kuin. Mutta se hörppii kuitenkin vesipumpun taakse tuolta joka tapauksessa, että se ei niin kuin ihan niin kuin sulaa se tuote, mutta on todella mystinen juttu, mutta siis nyt mä ymmärrän tämän kavitointiasian, että mikä sen niin kuin periaatteessa voi tehdä. Sitä ilmattiin ja sille koittiin tehdä kaikenlaista, mutta se ei siitä toinnu oikeastaan koko päivänä. Että kun se ilmasi aikansa, niin sä sait sen niin kuin kiertämään, mutta sitten kun se lämpesi tarpeeksi ja kannen takaa rupesi tulemaan kuumaa vettä, niin silloin se painoi sen periaatteessa tuonne niin alavesiletkuun niin kuin väärään suuntaan. Niin silloin se teki sinne jonkun, että se ei jaksanut hörppiä enää ja sitten se kavitoi. Näin mä sen niin kuin järkeilin tässä, että siitä se kaikki nyt johtuu. No, näistä opitaan. Mä yleensä pyrin oppimaan muiden virheistä, mutta tässä tuli nyt niinku ihan rehti virhearvio tässä hommassa. Mutta tosiaan niin 2 ulosajon taktiikalla oli aivan järkyttävän liukasta. Voin sanoa, että auto on nyt parempi ajaa kuin koskaan. Mä ehkä jopa tykkään siitä, että siellä ei sitä takavakaajaa oo, mutta en tiedä laitanko takaisin. Siihen tuli kyytiä aika saatanasti. Ja siis ekan kerran kun kävin oikein syöttämässä, niin jopa itsekin vähän jännitti, että pysyykö tää näpissä tää laite, mutta sitten kun siihen tottui, niin ei siellä sitten mitään ollut. Mutta pitäisi vaan enempi ajaa, mutta nythän meillä ei siihen niin käytännön tasolla ole mahdollisuuksia enää aikataulun tai minkään muukaan puitteissa, mutta joo. Mutta auto on ainakin siisti. Ja muuten toimii. Mä tykkään sitä Gearmotiven laatikosta, se on aivan ihana. Siis mä en tiedä mitään niin siistiä kuin
se, että se, niinku, se toimittaa kyllä justiin sen, mitä niinku pitääkin. Ja toimii kuin junan vessa niin sanotusti, mutta joo, tää oli nyt tämmönen pikku takaisku, mutta sillä tavalla on aika pienikin takaisku. Periaatteessa niin takaiskusta puheen ollen, jos tuolla olisi sellainen venttiili, että se ei pääse niinku väärään suuntaan se vesi, niin se ongelma periaatteessa poistuisi täysin, mutta se tosiaan hörppää ilmat heti kun avaa ton nipan tuolta, niin se hörppää periaatteessa niinku ilmat tonne sinne alavesiletkuun, mistä pitäisi tulla kylmä vesi tonne. Mutta se onneksi pelasti tilanteen, että siellä on niinku toista suunnasta kuitenkin on tarjolla aina niin sanotusti viileämpää vettä. Niin se ei ihan niinku, kerran se pikkusen kiihahti, mutta tosi vähän se. Ei pitäisi olla mitään vahinkoja sattunut. Ja tosi varovasti en mä yli 120 päästänyt sitä vettä kertaakaan, mutta joo, öljylämmöt on vähän sellainen ikävä asia. Tämä mannoli on, se ei ole hyvä öljy. Vaihdetaan Kendalliin varmaan nyt sitten Affelle, niin loppuu se nostaa niin 100 asteeseen hitaasti, mutta sitten kun se menee 100 asteeseen, niin se ei siitä laske alas, niin kuin se on jähtynyt vaan vitusti. Niin se on niinku, se on semmoinen niinku ikävä ongelma niinku siinä mielessä, että se lämmittää myös sitten muuta asiaa ja se on niinku semmoinen loputon kierre, ettei se niinku, se ei siitä tokene. Imulämmöt pysyy hienosti edelleen, ei mitään heikkoa siinä ja kaikin puolin siis nämä muutokset on ollut niinku aivan täydelliset ja siis ei niinku, ei muuten ole mitään. Et se on ainut asia tuo kavitointi, että se teki tossa nyt pienen jutun, mutta näistä opitaan ja mä en virheitäni myötä pelkään myöntää. Tää toimi tuolla etusyylärillä aivan täysin, mutta tuo takasyylärin muutos, niin se vaatii nyt sitten pumppusysteemit sinne, mutta se ei ole iso muutos, helposti kerkee ennen affea tekemään sen ja sitten testata vähän tuossa rääkkiä, että josko se siitä tokenisi, mutta siinä meillä se ongelman ydin ilmeisesti nyt on. Ei mitään, tää on sekava video, meillä ei vieläkään oikein. Sain onneksi jätkät kuvaamaan nuo Valkeakosken pojat tuossa noita kisavetoja, mutta joo, ei mitään. Viikonloppuna mennään Hot Rodiin, otetaan rentoa. Siellä on arvonta, hei, vieläkin. Tulee paikan päälle pönttö. Tehtiin pönttö. Jussi Rasi teki pöntön. Ja sinne nimi sunnuntaina saat ottaa mukaan sitten, kun voitat, niin saat ottaa mukaan tuon lumisen valon, joka meillä täälläkin löytyy. On ihan siisti peli, tai todella siisti. Ja näkyy, kuuluu, ei kuulu, kun näkyy. No jos kuuluu, niin sitten on kytketty vähän huonosti, mutta auto on kyllä mieleinen. Nyt on kyllä. Tähän vielä tulee, oli vähän tuotannosta unohtunut, niin SJ Revolve Oyn teipit tuohon kylkeen, niin saadaan kaikki vimpan päälle. Ei mitään muuta kuin hyvää jatkoa, jos se oma riittää.